Miten nopeuttaa B2B-myyntiä nopeasti? 23 ylivoimainen teema B2B-myynnissä markkinoissa on ollut uuden kaupansa. Ei brändin tunnettuuden kasvattaminen, ei verkkosivuston trafiikin kasvattaminen, ei liidien kerääminen, ei tapaamisten kalenterointi, eikä edes tarjouskanan kasvattaminen. Eikä edes tekoälyn hyödyntäminen, vaan kaupan saaminen, klousaaminen, myynnin kasvattaminen, liikevaihdon lisääminen, uudet asiakkaat. Siitä on B2B-yritysten 23 tehty ja 24 tullaan tekemään. Valitettavat uutiset kuitenkin on, että nähdään edelleen aivan liian paljon aikaa, rahaa, kampanjoita, rekryä, kokonaisia tiimejä käyttämässä kaikki paukit välillä enemmänkin edellä mainittuihin muihin, paitsi sitä itse laskutusta generoiviin aktiviteetteihin. Tavoite kyllä siis on saada sitä tuoretta B2B-puotia, mutta mittarit ja sitä kautta taktiikat on väärät. Tästä päästäänkin aasinsiltana meidän päivän epistolaisen listaan, eli 3 askelta B2B-myynnin nopeuttamiseen siihen ykköskohtaan. Mittareiden päivitys. Jos siis tavoitteena on myynnin kasvu, ei voi keskeisenä tavoitteena olla verkkosivuvierelle, tarjouspyyntölomakkeiden täytöt tai tapaamiset. Vähän sama kuin lätkämatsissa olisi tavoitteena laukaukset, eikä edes maalit tai saati sitten voitot. Mittareiden sydämenä tulee olla uusi bisnes. Välimittari, kuten liidit tai tapaamiset tai tarjoukset, täytyy olla suoraan linkitetty päätavoitteeseen, eli siihen myynnin nopeuttamiseen. Tämä vaihe on siis toivottavasti suhteellisen yksinkertainen jokaiselle tätä katsovalle firmalle toteuttaa. Kulttuurillisesti ehkä hieman vaikeampi, mutta teknisesti kuitenkin puhutaan simppelistä CRM-raporttipäivityksestä. Toisinaan digitaalinen myyntiputki. Me ei voida nimittäin enää olettaa, että B2B-kauppaa tehdään uudelle 24 ostajalle 24 markkinassa vanhoin B2B-myynnin ja markkinoinnin tavoin. Milloin sä oot ihan viimeksi oikeasti klikannut sitä LinkedIn-mainosta tuntemattomalta firmalta, tai ladannut sähköpostia vastaan keskinkertaisen e-bookin, tai ensitapaamisessa innostunut solmimaan uuden kaupan? Mut no hätä. 24 me voidaan yhdistää myynti ja markkinointi yhdeksi digitaaliseksi ostopoluksi, jossa myydään B2B-palveluja tuotteita niissä kanavissa ja sisällöissä, joiden ja joissa B2B-ostokset tänä päivänä tehdään. Lääke tähänkin on helppo, nimittäin yksinkertaisten ostopolkujen tekeminen, mutta vaatimuksena tarkasti kohderyhmän tunteminen. Missä kanavissa ne on? Missä formaatissa sun kohderyhmä haluaa kuluttaa sisältöä? Mitä ongelmia sun kohderyhmällä on? Mitä ne haluaa saavuttaa? Mitä ne epäilee ennen päätöksentekoa? Piirretään nämä polut auki ihan vaikka paperille tai kanvaan tai PowerPointiin, mäpätään staget CRM:ään, päivitetään polut verkkosivuille ja yhdistetään polun vaiheet uusi asiakashankinnan ensiaskeleista sopimuksen allekirjoittamiseen. 3. on myynnin skaalaus, sillä kun mittarit on kunnossa ja digitaaliset myyntiputket on asetettu, on aika skaalata myynti, eikä vähiten sen myynnin nopeus. Kvartaali ei nimittäin ala huippuklousaaksi, jos käytetään toista kuukautta myynnin rekryyn tai uuden myynnin kumppanin sisäänajoon ja loppukvartaali testaamiseen sekä tulosten toteamiseen. Modernilla myynnin automaatilla ja ketterillä CRM-järjestelmä uuteen kauppaan johtavat monikanavaiset aktiviteetit voi ja pitää saada pystyä viikoissa, ei kuukausissa. Jatkuva testaaminen on päivittäistä, ei kuukausi raporteissa arvalta. Koko myynnin polku tulee rakentaa uuden kaupan nopeaan tekemiseen ja tämä myyntiputki tulee skaalata, jos nopea kaupan kasvu halutaan saavuttaa. No miten? Myynnin edelleen tekee ihmiset, eli myynti skaalataan skaalaamalla meidän avainhenkilöt. LinkedIn-viesti ja kylmäsähköpostit on loistava tapa pehmeästi tavoittaa kohderyhmä kertomalla, miten voidaan ratkaista uniikisti heidän ongelmansa. Videot ja nauhoitetut demot skaalaat puolestaan ensitapaamiset, kyselylomakkeet ja erilaiset laskurit skaalaa tarjousten tekemisen. Automatisoidut sopimuspohjat skaalaa klousaamisen. Yhdessä näistä tulee epäreilu kilpailutuu nopeasti rakentava kaunis kokonaisuus. Nämä on oikeasti ihan yksinkertaisia askeleita, jotka on monella, tai uskallan jopa väittää, että suurimmalla osalla suomalaisista pk- ja kasvuyrityksistä on jo teknisesti sekä resurssillisesti täydet valmiudet näillä tavoin myynnin nopeuttamiseen. Yhtään riviä koodia ei nimittäin tarvitse kirjoittaa, yhtään rekryä ei tarvitse tehdä, eikä edes tarvitse hankkia yhtään uutta softaa. Eikä edes sitoutua pitkäksi aikaa minkään, paitsi oman myynnin ennustettavaksi ja skaalautuvan kasvun koneeksi rakentamiseen. Nyt kuitenkin mä haluan kiittää tässä vaiheessa sua sun ajasta ja mielenkiinnosta B2B-myynnin kasvun ajatusten parissa. Mä oon Kylliäsi Joonas, Nordelsin yksi perustajista, toimitusjohtaja ja intohimoinen yrityksen kasvun ja vaikutuksen ikuinen tutkimusmatkailija ja kovan työn tuloksiin uskova pienen perheenisä Espoosta. Nordels on Pohjoismaiden ensimmäinen revostoimisto ja meidän missio on olla Pohjoismaiden tuloksellisin B2B-myynnin ja markkinoinnin kumppani. Jos sua kiinnostaa, miten teidän yritys voi aloittaa oman revost-vallankumouksen, niin sovi ilmainen keskustelu meidän revost-spesialistin kanssa osoitteessa nordels.fi/demo.